Kiitoksia Kivijärvi. Harmittava takaisku, vesisade ja toinen putkinuppi paskaks, mutta ei voi mitään. Itse asiassa kummatkin putkinupit paskaks. Kiitos. Haluatteko kuulla Metallicaa vai Iron Maidenia? Huutaa äänestys, kun okay. Kaikki huutaa. Kaikki, jotka haluaa Iron Maideniä, huutaa nyt! Kaikki, jotka haluaa Metallicaa, huutaa nyt! Todella paha. Marjo, mitä sä haluat? Metallicaa it is. Ei me tota soi. All right, let's go! Yeah.
Thank you.